huomenta. Kello on vähän yli 8 ja ollaan tultu tähän päiväkodin pihaan. Noni, mennään. Hypitään noita viuja. No näytä miten sä hypit. Lapset viety ja sitten kohti jäähallia. Ja autossahan soi tietenkin Suomi poppi. Tulla aamupalalle. Täällä on aina vimosen päälle laitettu leikkeleet ja juustot ja tuoreet leivät tulee tuolta leipomolta. Tässä on ihan kiva sitten nautiskella aamupalaa ja katsella aamu-tv:t. Sit käydään katsoa, pitäis olla uusia mailoja tullu mulle ja Arskalle. Katotaas tosta. Joo. Arska on saanut ainakin koholta lähetyksen. Siellä sama meikäläinen. No niin, sinne ei voi mikään mennä pieleen. Come on. Itse. No niin, lämmittelyt on lämmitelty ja siitä laitetaan reenoa. Arska, miten tatsi uudella mailalla? Aika pehmeä tää on. Oh. Laitahan yläpelti sinne vielä. On hyvä. Kulmaa, pakki pelaa aina sen kulmaa, se on hyvä pelti. Oli se muu. Joo, sitten loppu verryttänylä jäähalli upeissa maisemissa pelata vähän frisbeegolfia ja mestari näyttää mallia. Kyllä. Four! Onpa vaikeeta. Mene. Älä katka sit toi. Ja lounaspaikaksi valikoitui Kouvola upealta kävelykadulta Amarillo. Nyt pieneksi hetkeksi kerkeä heittäytyä tuohon sohvalle pitkälle ennen kuin lapset haittaa tuolta päiväkodista. Ehkä joku sarja pyörimään siihen ennen kuin härdelli taas alkaa. Minnes me ollaan menossa? Minne? Taskiskentälle. Okei. Se on semmonen yes. Ota se sieltä. En oo mennyt. Iltapuurot syöty ja lapset nukkuu. Tässä jää taas vielä pieni hetki omaa aikaa. Tällainen mun päivä.